3 eri meikkipohjaa, mutta eri vivahteet. Moi, mä oon meikkimies Christian Hemming ja tällä videolla mä vertailen 3 samaa tummuutta, jossa on ihan eri vivahteet pohjalla. Aloitetaan tästä Golden Glow-sävystä. Tästä näkee heti, että tässä on kultainen pohja. Tämä on kaikista suosituin näistä Jane Iredalein mineraalipohjista, mitä mäkin myyn. Tämä antaa lämmintä hehkua, tämä taittaa punaisuutta hyvin pois ja tämä antaa sellaisen terveen, päivettyneen pinnan iholle. Sitten on Honey Bronze ja tämä on kylmäpohjainen. Vaikka voisi luulla, että jos meikin nimi on Honey Bronze, eli niin kuin hunaja bronssi, että se olisi erittäin lämmin, mutta tämä on itse asiassa kylmäpohjainen, toisin sanoen pinkkipohjainen. Eli kaikki, joilla on sellainen ruusuinen pohja, niin kuin esimerkiksi mulla on, niin kuin varmasti näkee, että mulla on tällainen ruusuinen iho, niin tämä on enemmän mulle. Ja nämä on niin kuin sellaisia medium-tummuuksia, eli ei ole kaikista vaaleimpia, eikä todellakaan kaikista tummempia, vaan tämä on se keskivaalea, mikä sitten sulautuu tosi moneen eri tummuuteen, eli jos laittaa ohuen kierroksen, niin menee vaalea veriköille ja sitten menee tummemmille pohjille myös. Mutta sen alkaa huomaa sitten, että jos pitää pakata vähän enemmän, vaikka esiintyjien pitää joskus laittaa paksumpi meikki, niin silloin se alkaa huomaa, että se ei välttämättä ole ihan match. Ja sitten on tällainen neutraali pohja, eli suntan, niin tässä ei ole keltaisuutta eikä sitä ruusuisuutta kumpaakaan niin paljon. Katsotaan, jos mä saan näitä tälleen näin. Niin huomaatteko sen eron näistä, että sama tummuus, mutta eri vivahde. Tässä on enemmän sellainen niin kuin, sanotaanko, niin kuin punainen pohja, sellainen, että se ei ole keltainen eikä ruusuinen, että ei ole lämpövivahdetta juurikaan. Mä laitan näitä kaikkia mun kasvoille, niin näkee sitten sen eron kaikista selkeiten. Mä aloitan nyt tällä Golden Glowlla, kultaisella hehkulla, eli se kaikista suosituin sävy kaikista näistä meikkipohjista. Ja mä laitan tällaisella puutarivipalla, jotta saadaan niin kuin paksu kerros, niin nähdään paremmin ne erot. Tän voi laittaa siveltimellä ihan hyvin, silloin tulee sellainen ihana kevyt lopputulos. Laitetaan vaikka tälle puolelle tää Golden Glow. Eli tää jättää sitä lämpöä iholle, vähän sellaisen päivettyneemmän, mutta taittaa todella hyvin punaisuutta pois. Ja sulautuu. Mä oon tällainen medium vaalea itse, kautta vaalea. Vähän riippuu kuukaudesta, mutta tää sulautuu kyllä ihoon kuin ihoon. Ehkä tää on just sen takia suosittu, kun tässä on se punaisuuden taitto niin hyvä, mutta tää ei missään nimessä vedä yhtään kalpeaksi. Ja sopii kaikille. Iästä riippumatta. Mulla on asiakkaita, jotka on 8-90 ja ne käyttää tätä, koska se pinta vaan on niin ihana, eikä korosta uurteita eikä ryppyjä. Tää on hellävarainen ja hajusteeton ja tässä on kaikki kohdillaan. No sitten otetaan tää Honey Bronze, eli tää ruusupohjainen. Laitetaan se tälle puolelle. Eli tää on teoriassa se, mikä mulle kaikista parhaiten sopii mun pohjasävyyn. Ja koska tässä on ruusuisuutta, niin tämäkään ei tee kalpeaksi, mutta tässä on selvästi niin kuin enemmän sellainen kylmä hohto, mikä niin kuin näyttää täysin niin kuin luonnolliselta mulla, koska mä olen viileäpohjainen. Ja tästä näkee niin kuin ehkä paremmin, että jotain on kasvoilla. Mutta tää sulautuu ihan täysin mun omaan ihoon. Eikä tarvitse miettiä, että jääkö jotain rajaa tai jotain kohtaa
missä sitä ei ole, koska siitä ei jää minkäännäköistä jälkeä, vaikka sitä vähän huolimattomasti levittäisikin. Eli tulee vähän sellainen niin kuin auringon hohto ja tästä tulee vähän sellainen kuun hohto, jos voisi tälleen kuvailla näitä eroja. Kulta, hopea. Kumpikin tosi kauniita. Ja sitten vielä lopuksi tämä neutraali eli sun tan. Laittaa sitä ton otsaan. Eli tässä on nyt ehkä kaikista niinku sellainen kalpein, voisi sanoa, koska tässä nyt ei ole sitä ruusuisuutta eikä kultaisuutta. Tämä on niinku puhdas sävy, niin tämä on sellainen, mikä vie eniten väriä pois. Kaikista puhtain, kaikista kirkkain. Eli jos se on se kuulaus, se kirkkaus, mitä hakee, niin silloin tämä on paras. Koska niitä neutraalipohjaisiakin ihmisiä on olemassa. Laitan tänne nenällekin. Voidaan kirkastaa vähän näitä tummia silmän ympäryksiä. Saadaan vähän sellainen virkeämpi, nuorekkaampi ilme. Ei ole niin raskaan näköiset nuo kulmat. Tää taittaa hyvin noita tummia kohtia ilman, että se näyttää niinku siltä, että olisi meikkiä. Tää on melkein yksi mun lemppareita, niin nämä neutraalit tänne silmän ympärille, kun se tuo just sitä valoa. Nyt huomaatteko, miten paljon niin kuin nuorenee ilme ja kirkastuu, ihan kun tasoittaa tummuutta tuolta silmän ympäriltä. Vaikka ei mitään muuta tekiskään, niin ne tummat silmän ympärykset kannattaa aina korjata. Ja tietysti kuperoosa ja punaiset nenänpielet, ne ei ikinä oikein palvele ketään. Harva hyötyy sellaisista. No, mutta se jättää ihan selvän kuulauden ihoon nämä kaikki. Näissä menee about varttitunti, että ne on täysin sulautunut ja imeytynyt ihoon ja vähän hapettunut. Että silloin vasta näkee niinku sen lopullisen, se ei ihan heti se niinku paras lopputulos tuu ilmi. Mutta tällä mä yritän demota, että kunhan sä löydät sen oikean tummuusasteen itsellesi, että onko se kaikista vaalein vai onko se perusvaalea, keskivaalea, pikkasen tummempi, kaikista tummin. Että kunhan sä löydät sen oikean kategorian, niin sieltä voi lähteä sitten niin kuin kokeilemaan, että vaikka se ei olisi heti täydellinen matchi, niin se ei ole mikään katastrofi. Että ne kaikki sulautuu kyllä sun ihoon. Näillä on vaan, näin mineraalimeikeillä on sellainen ominaisuus, että ne löytää paikkansa siellä ihossa. Mutta sitten voi alkaa katsomaan sitä just täydellistä vivahdetta itselle. Ja mä löysin näistä ruusuista sen. Sä tiedät, että mikä sulle sopii, jos sä viihdyt esimerkiksi niin paljon sinisissä väreissä. Eli kylmissä väreissä tai sinertävissä, harmaissa, mustassa. Ja sä tiedät, että sä oot luultavasti silloin tällainen viileäpohjainen. Ja jos sä käytät vaikka pinkkiä huulipunaa mieluummin kuin korallia tai oranssia, niin sä olet silloin viileäpohjainen. Mutta sitten taas, jos sä tykkäät sellaisesta päivettyneestä lämpimästä ihosta, sä tykkäät käyttää niitä vähän oranssia taittavia, lämpimiä, sävyjä, ruskeita luomivärejä, ruskeita vaatteita tai sellaisia. Että se pinkki ei ole, kylmä pinkki ei ole sulle paras, että mieluummin vaaleanpunainen, niin silloin sä olet tällainen lämmin. Mutta sä voit olla siis kylmäpohjainen ja silti haluta lämmintä hehkua. Se on ihan sallittua, se ei ole väärin.